No niin, pitääpäs tehdä kans video tästä kuinka alapalokattila sytytetään. Mulla on, mä oon 40 vuotta tullut nyt kesällä, niin mä oon liottanut näitä sanomalehtiä polttoöljyyn ja ne on sellaisia kosteita, mutta nämä on tosi hyviä syttyjä, kun nyt sattumalta koivuntuohet menee muihin käyttöihin. Niin. Nuolla mä oon sytyttänyt ja näytän nyt sitten kuinka se syttyy. Ja vähän meni tuo myöhäiselle tämä. Siellä on vain vara- ja sylälämpö 42, mutta ei se mitään haittaa, kun batteriihin menee vielä 47 astetta, mikä riittää meillä. Ja meillä on nuo batterin termostaatit täysin auki kaikki, jotta tämä Ranhossin moottorisuntti huolehtii siitä, että tämä pysyy vakiona, tämä batterivesilämpö. Jotta sellainen, mutta se tulee myöhemmässä videossa nyt sitten tietoon, kuinka se tapahtuu. Mutta täällä on nyt puita kyllä, tämä on koko kuilu täynnä tällaista, on siellä koivuakin, mutta huonoakin puuta on tuollaista. Mutta tämä on Högforsin 04 kattila ja tuonne mä tein joskus, siellä on hakesiilon paikka tuolla ylhäällä, niin mä tein sinne tuollaisen avattavan luukun, niin sieltä mä oon kaatanut säkillä sinne jotakin puusolamoskaa, sellaista tikkua, mitä on kanssa saanut polttaa. Ja tuosta Hormista, niin sehän tuli se muurari silloin työmaalle ja 85 kesällä. Käski hommata tulenkestäviä tiiliä ja punatiiliä ja laastit niihin, niin minähän hommasin, niin se muuras 2 piippua yhtä aikaa. Sinne tuli sisälle tuo tulenkestävä piippu ja ulkorinkiin tuli 5 sentin tyhjällä välillä punatiili, tavallaan niin kuin palomuuri. Se teki sen ylähän asti latsulleesa, niin se on mun mielestä huippuhyvä. Se pysyy se sisäpiippu lämpimänä, niin kuin se yksi mies sanookin, että tämä rituaali, tämä kattilan täyttö, niin se tehdään kerran päivässä näillä kelillä ja se on sellainen rituaalihomma. Mutta sitten jos tulee 20 pakkausta, niin sitten mä joudun aamupäivälläkin tekemään pienen valkian. Mutta näillä kelillä niin kerran päivässä tämä rituaali on. Niin. Kyllä tämä jotenkin niin kuin, kun vain jaksaa, niin helppoahan tämä on. Mä nyt vaan valkian tuonne lehtiin. Katsotaan kuinka ne syttyy. Näin mä oon tehnyt. Aina. Nyt tulee kesällä 40 vuotta, niin katsotaan hetken päästä mitä tapahtuu. Ja kyllä se on aina syttynyt tämä pesä, ei siinä mitään ole. Se on sitten niin. En mä tapaa täällä pannuhuoneessa asua. Kun mä lataan tuon pesän, niin kuin se yksikin mies sanoo, siinä menee hetki ja sytyttäisi hetki. Ja sitten tullaan 3-4 tunnin päästä pudotetaan tuo savupelli kiinni, jottei se vedä tämän kattilan läpi piippuhun turhan päitten ei jäähdytä, mutta joku ei ollenkaan ole ikinä pannut koko savupellia kiinni. Mutta mun mielestä se on aika tärkeä homma, niin jottei se yön aikana jäähdytä tätä pannuhuonetta. Mutta tämä syttyy raivakkaasti. Niin ja sitten tuonne ylhäällä panhan kaikki puiden, mä nyt aukaasen vielä, mutta ei saisi aukaasta, niin puiden päälle panhan kaikki nuo keittiöjätteet, mitä tulee vaimolta tuolta, niin ne palaa siellä, niitä ei vissiin saisi polttaa, mutta mitäs se nyt maittopurkit ja nuo joku makkarakuorimuovit, niin mitä ne haittaa, ne siellä palaa. Mun mielestä mitään. Pahempiakin paloja täällä on ollut. Mutta
Tällainen juttu se on. Joo, ja sitten tosiaan kun ei ole tuota termostaattia, tuota P-välin termostaattia, joka jumitti, mikä nyt on seuraavassa videossa, niin tämä lähtee nyt vapaalla kierrolla menemään tuonne varaajahan. Ja sitten se ottaa, kun se lämpenee tuo kattila tarpeeksi, niin se ottaa tämän latauspumpun mukaan, joka lataa kattilasta kuumaa vettä tuonne varaajaan. Ja alaputkiin tosiaan vaihdettiin silloin nuo, täällähän oli alansa osaava LVI-mies, vaihtoi nuo suluut, kun ne oli vähän huonot, ne vanhat. Niin kyllä tämä ihan mukava on tämä lapilämmitys, kun on eläkkeellä ja on aikaa. Ennen se oli vähän eri, kun oli työelämässä, niin piti aina vähän kytsiä tätä, että koska vanhan valkia. Mutta nytkis sais mennä hakkaamaan puita tuosta mettästä, niin haapaa siinä on paljon, haapaa mä paljolti poltan täällä, että täällä on jumalattomat valkiat jo. Tämä on nyt kyllä se 3-4 tuntia on, niin kun mä tuun ja pudotan tuon savupillin kiinni. Niin, ja sitten pitää sammuttaa tämä pumppukin, kun tuo on vähän hidas tuo automaattisammuttaja, niin mä sammutan sen tuosta pistorasiasta sitten illalla tuon pumpun.